Mä olin viime viikolla Inviter järjestämässä Puron PR-tapahtumassa ja nyt unboxataan tää yhdessä. Ultra-äänipuhdistuslaite. Niin söpö. Mullahan on siis tällä hetkellä nämä Invisalign hammasraudat, eli mulla on tämmöiset hammasmuotit 10 kuukautta suussa. Niin tällä on ihan superhyvä putsata niitä, tai sitten tänne voi laittaa vaikka koruja, kelloja, mitä vaan, mikä kestää vettä. Okei, sitten tässä on matkakotelo. Tää on niin söpö. Mullahan siis on tämmönen, oottakaa. Mä sain mun oikomishoitoa varten tämmösen valkosinisen, ja nyt mä sain Purolta pinkkiliilan. Kumpi on susta hienompi? Mun mielestä tää. Sitten täällä on vielä 2 boksia. Valkaisuliuskoja. Avataan tää toinen. Ai niin, ne on mintun makuisia. Täällä on aina 5 tämmöset valkaisuliuskat. Mähän en voi nyt käyttää näitä, kun mulla on nämä hammasmuotit. Niin mä mietin, että pitäisikö mun antaa toinen näistä paketeista jollekin teistä. Kommentoi, mitä mieltä sä oot. Pitäisikö mun tehdä arvonta tästä toisesta boksista? Ja jos sä haluat tilata näitä jo heti itsellesi, niin koodilla PURO20 saa -20% kaikista heidän tuotteistaan verkkokaupassa.